Joo, se olisi sitten 18. päivä, eli hyvää torstaita kaikille. Tästä 18. päivä olisi tässä sitten tulossa. Ja tällaista niin lähdetään tästä nyt ruotimaan 18. luukun avausta sitten, että miten 18. arpaluukku aukeaa ja mitä sieltä tulee. Mitä 18 arpaluukusta tulee, niin lähdetään sitä nyt sitten ruotimaan tästä sitten saman tien. Eli mitä tuosta 18 luukusta tulee? Ai, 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 yes, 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 yes. Tiedättekö sitä, mitä tää tarkoittaa? Tiedättekö sitä, mitä toi tarkoittaa, toi joulu, kun tuli tähän nyt? Toi joulu. Se tarkoittaa sitä, että nyt mulla tässä arpaluukussa on näitä, mennään katsotaan sitä, katsotaan sitä kalenteriin nyt, vähän näitä kalenterin arpa-juttuja. Niin tästä lähdetään 1, 2, tossa on 3, 1, eli lähdetään liikkeelle tosta. 1, eli niitä on siinä heti 4, 1, 2, 3, 4. Tossa on 4, siinä oli 4 niitä. Ko. Ne. Vi. 6. Nyt on 6. Tossa on 7. Tossa on 8. Onks niitä jo 8? Hitto, jos niitä on jo 8 tässä, niin huhhuh. Se on aika lähellä jo. Mä joo. No niin, joo. Eli tosta lähdetään nyt liikenteeseen. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja sitten tossa on 7. 7. Eli 7 joulupukkia, niitä varitaan 9 ja nyt mun on 7. Jos mä saan 2 joulupukkia vielä, ja 6 yötä jouluun, jos mä saan sieltä vielä 2 joulupukkia, kun mun on 7 joulupukkia, joulua 7, niin jos mä saan sitä 2, niin mä olen saanut pääpotin. Mun on nyt 7 joulupukkia löydetty, jos mä löydän vielä 2 6 joululuukusta, kun on 6 yötä jouluun, jos mä siitä saan vielä 2, niin minulla on sitten tuossa 20 000 euroa voitettu. Eli niitä on nyt 7 yhteensä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 joulupukkia. Nyt jos niitä vielä tulee 2, niin sitten minulla saattaa olla 20 000 euroa rikkaampi. Eli saattaa olla, että ei tule 6 jouluun, jos on 6 yötä jouluun, niin se ei saata tulla joulupukkia. Tai sitten sitä saattaa tulla, ei voi tietää. Jännityksellä odotan, että mitä tulee. Vaikka jos ei tule 2 joulupukkia, niin ei se haittaa, vaikka ei sitä pääpottia saiskaan tai mitään tuliskaan, mutta ainahan sitä jännittää voi. Ei muuta kuin hyvää torstaita kaikille ja olisiko se enää 1 yö, niin alkaisi koululaisillakin joululomaa. Vai mitä? Vai onko se alkanut jo näihin kuvia tunnelmiin täältä?